No hyvänen aika, sama se nyt kai on, missä sitä aurinkoa ottaa. Sitä peti, tää on just tommonen hirveen sopivan rauhallinen paikka. Noin, pana viltti siihen tolle. Kulta, sä voisit oikein hyvin muuten ottaa noin rintsikat pois ja antaa auringon ruskettaa sillai kauttaa taikka koroppaa. Ja... Mistä tämä yllättävä huolenpito yhtäkkiä? No tää rakkaan mies, hellyyteen osoitusta vaan. Minä voin avata sulla hakan täältä takaa. Täpit irti! Kyllä minä itse bikinini hoidan. Hyvä on, hyvä on. Kulta, makoile sinä täällä kaikessa rauhassa sillä aikaa, kun rakas miehes menee puurtamaan pikkusen maatöiden parissa. Oho, hopsista. Un!